Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Elikkä tässä videossa mä aion kuvata vähän klippejä mun viikonlopusta. Nyt on perjantai ja mä oon matkalla kouluun. Ja mä lähden tossa, käyn pari tuntia vetämässä koulussa ja sitten lähden bussilla kohti Heinolaa. Mulla on siellä kisa tossa viikonloppuna ja mulla on tänään sit pari kisa Tuomaksen kanssa. Ja mä en nyt varmaan koulusta hirveästi klippejä jota, mutta nähdään varmaan koulun jälkeen. Ja se nyt on kello joku 20:01. Ja mä karkasin koulusta ja että mä menin bussiin. Mä käyn nyt hakemassa kaupasta jotain evästä, että mä jaksan, koska mulla on, kun mä tulen Heinolaan, niin mulla on vain 45 minuuttia aikaa ennen kuin mulla ja Tuomas Pääkkösellä alkaa pari kisa tuolla Heinolassa Kippasuolla, niin otan jotain evästä matkalle, niin ei tarvi siinä käydä syömässä siinä välissä. Joten otan ne nyt. Tämän päivän juomavalintana toimii Smurfilimu. En oo aikoihin juonut. Viimeksi varmaan 5-vuotiaana. On hyvä. Vaikka tänään herkkueväänä voisi toimia vaan ihan joku Fazer-suklaa. Mutta mikä on hyvä? Me otetaan Avekia. Tää on hyvä. Ruoka-evääksi tuli tämmönen kanaseessa-salaatti. 30% alle. On hyvä. Eiköhän näillä pärjää hyvin. Siis miten voi olla, että Veikkolassa on joku tämmönen tulossa? Pizza-automaatti, huhhuh. Nyt joka tapauksessa mennään kotiin, haetaan laukku ja sit lähdetään bussipysäkille. Ja näin. Nyt olemme päässeet Tuomaksen kanssa tänne Heinolaan ja bussimatka meni hyvin. Ja tosiaan tuossa on tämmönen pizzeria. Te syötte siinä. Mulla on kanasalaatti mukana. Mä luulen, että tässä on vähemmän aikaa mitä piti olla, niin mä otin eväitä. Et mä syön eväitä ja nää syö, mitä sä syöt, pizza? Joo, pizza. Pizza. Mm. Ja sit mennään radalle. Joo. Kato, jos mä otan sieltä jotain klippejä. Joo. Olemme päässeet Kippasuon Kids-radalle ja kohta alkaa meidän kierros, tai puolen tunnin päästä alkaa meidän kierros. Heitään tätä Kids-rataa ja vähän lämpätään. Ihan kova. Oi että, kun oli hyvä yli. Sininen CC oli hyvä. Not perfect throws, but it's okay. Kuka se tuolla? Ihan kuin olisi joku Tuomas Pääkkönen. Ai siinäkin on Tuomas Pääkkönen. Jees, nyt ollaan aikalla väylällä. Hyvä fiilis. Lähdetään pelaamaan 18 alle. Tosiaan best shottia ja lähdetään koittaa pelaamaan hyvin. Joo. Otetaan jotain klippejä täältä. Takaisin. Vähän flippas liikaa. Onko se sisällä? No siinä.
se jää. Tosi maukkaan näköistä. Lähtiin koivun taakse. Oli rollannut kiekko jotenkin. Oi oi! Lyhyt. Hieman lyhyt. Kama! Yes! Yes! Okei, olemme... Mikäs väärätään? 11. Joo. Susta ei enää nyt mitään, mutta... Joka tapauksessa olemme 7. 7 10 väylää. Ei mikään ideaali. Et aloitettiin 4 väylää 3 rinkimissi. Että tai ekalla väylällä mulla tuli keskeltä ulos joku 5 metrin putti ja oltiin sitten vaan 1 alle ekat 4 väylää. Sitten otettiin vaikealle väylälle birdie, toiselle vaikealle väylälle birdie. Sitten seuraavalle melkein eagle. Heitin mutantilla semmoisen skipin ja osu ketjuihin. Sit birdie ja sit toi eagle, minkä te näitte tossa videolla. Sitten otettiin paari tossa semivaikealta väylältä. Eli vähän vielä tekemistä, että ei varmaan voittoa tuu. Pitäis saada jokaiseen väylään birdie. Mutta top 3 koitetaan päästä, niissä päästään rahoille. Nähdään joskus. Tuomakselta täydellinen safety-avaus. Meikä pääsee lähteä koittaa putille. Hyvä hitto. Oi vittu, huono. Jajaa! Hyvä putti. Ei ihan saatu videolle, mutta nyt ollaan... Toi oli 16 väylä. Ja olemme tuloksessa 11 alle. Ja nyt olemme kolmansia. Solo kolmansia. 2 birdia vielä. 2 vika väylää, niin olemme solo toisia. And he throws the hole in one. Älä viiti. Toi on niin järjestävä puu. Hyvä heitto. Pidä. Oi että, se on putilla. Just näin. Ei vitsi mitä hyvä. Ai mä kuvasin huonosti. Se on liian makaa. Pidä. Okei. Okay. Joo. This is for the solo second place. Tuomas Päkkönen. From Heinola, Finland. Kyllä! Hyvä! Yes. Nyt ollaan Tuomaksen kotona. Ja... alkais olla nukkuma menen aika. Meillä on... eka kierros alkaa 9 jo. Niin pitää aika ajoissa lähteä sinne. Ja tässä ollaan vähän chillailtu ja fiilistelty kierrosta ja mietitty kisan ratoja. Pelataan tosiaan, huomenna pelataan AM eka Pro White layout, jossa niin kuin jos ei jota eagleä jollekin päälle edes, niin on huono kierros. Ja sitten sen jälkeen pelataan AM-rata, jossa kaikki väylät on jotain 50-60 metrisiä. Ja eli voidaan ottaa aika
aika paljon miinusta tuloskorttiin huomenna. Joten nähdään siellä. Nyt mennään nukkumaan. Moro. Hyvää huomenta. Olemme heränneet ja kohta lähdetään radalle. Hyvä fiilis kisasta. Ja eipä tässä hirveästi enempää sanottavaa. Nähdään radalla. Me ollaan samassa ryhmässä Tuomaksen kanssa, niin saadaan varmaan kuvattua jotain klippejä ainakin tältä ekalkierrokselta. Sitten toivotaan, että päästään leadcardiin molemmat. Päästään taas kuvailemaan. Eli ekana Pro White. Nähdään siellä. On päässyt kippasuolle ja kohta alkaa kisa. Ei vitsi mikä laatu. Ja aloitusväylä, kakkosväylä. Aika pitkä. Aika pitkä. Mitä se tippaa? On koito. On hyvät hypyt. Sekin flippaa. Voit olla vähän vasemmalta oikein. Niin jo. Putilla. Okei. Okay. Okay. Oi. Hyvä. Okei, me ei ihan hirveästi otettu klippejä tosta kierrokselta, mutta kierros oli ihan ok. Aloitin ihan hyvin, mutta sitten otin neloselle bogin, kun mä missasin jonkun reilu 10 metrin putin ja sitten meni ihan pirusti alas. Ja oli ihan ok peli, mutta tuli vain yksi eagle viimeiselle väylälle. Ja missasin aika monta eagleä. Että kierros oli ihan ok, ollaan nyt yksi kärjestä ja jahtikortista aloitetaan, joten tiukka on. Nyt mennään Amaradalle pelaamaan. Ja joo, Tuomas on samassa kortissa kuin minä. Se pelasi 10 alle, mä pelasin 12 alle. Ja me ollaan samassa kortissa, joten saadaan taas vähän klippiä. Joten mennään radalla. Toivotaan, että saadaan ihan hyvin klippejä. Täällä mä toivon, että mä pelaan ainakin sen 12 alle. Ei mitään, hetki, niin mut linkki. Ei mun nyt linkillä pitänyt hei. Yes. Näin. Hyvä. Nyt on kisa, ei vaan toinen kierros saatu pelattua. Ja ei saanut hirveästi klippejä. Mä keskityin aika lailla siihen kisaan vaan. Tässä toi Ama on just semmonen, että siinä ei ihan hirveästi saa tehdä virheitä. Että tää keskittyy jokaiseen heittää, ei saa tulla mitään puttiralleja, koska tulee aika helposti niinku häviisit kelkasta ja ei oo mitään eagleä otettavana, jolla pääsis niinku mukaan siihen, paitsi holarit. Ja mut mä pelasin 11 alle ja Tuomas pelas 10 alle. Joo. Yhdellä tuplabugilla. Joo. Mut sekin oli huono tuuri. Ja ihan hyvin meni. Mä taidaan olla nyt ekana. Katsotaan nyt. Tais se loppuu. Eli mä oon... Joo, vikavälä niillä on jäljellä. Okay. Mut joka tapauksessa ykkös sieltä jatkan. Ja Tuomas oli joku viides. Jaettu 4. Joo. Ehkä kärkikortti. En tiedä. Joo, ihan hyvä päivä oli.
Ja nähdään joskus taas. Olen päässyt Tuomakselle ja ollaan, nyt on ilta ja käytin saunassa ja nyt on vähän jäätelyä iltapalaksi. On hyvä. Ja ei ole jaksanut tehdä oikein mitään tänään. Huomenna ei ole kovin aikainen herätys, että vasta 12.30 alkaa kierros. Nyt kello on joku 10 ja me tässä heräiltiin. Mä nukuin aika hyvin itse asiassa. Ja vois mennä tuossa kohta vähän puttailemaan. Mutta tosiaan 12.30 alkaa kierros, joten ei mitään kiirettä vielä. Puttikisa voitti just Tuomas, mutta kohta alkaa meidän kisakierros ja hyvä fiilis heitosta ja putista. Ja lähdetään pelaamaan hyvin. Meikä on tosiaan yhdeto johossa ja Tuomas on mua perässä 3 heittoa, 4. Joten lähdetään puolustaa voittoasemaa ja pelataan hyvin. Nyt on tosiaan blue leiska. Kato, jos saadaan jotain klippejä. Nyt on kierrokset saatu pakettiin. Mä pelasin 7 alle. Hyvä kierros. Sä pelasit 2 alle. Joo. Hyvä kierros. Meikä voitti. Sä tulit 3. Joo. Hieno palkinto. Jee jee. Ai että. Siitä vähän IGC-julkaisua. Käykää seuraamassa mua IGC, OP Disc Golf. Ja tosta käsitellään ja viimeistellään. Hyvä. Ja tosiaan pääsin turvallisesti kotiin ja jotain mietteitä kisasta, niin hyvä peli oli. Eka päivä oli ihan ok. Siinä ei ollut mitään ihmeellistä, mutta toi toka kierros, tai kolmas kierros tuolla sunnuntaina, niin se oli hyvä peli. Mä olin 7 alle varmaan ekat 13 väylää. Ja sit lopun pelasin paariin ja lopetin 17 alle. Joten ei vaan 7 alle. Ja lopputulos oli 30 alle, jota mä tavoittelinkin. Joten voi olla tyytyväinen lopputulokseen. Ja kolmas kierros oli itse asiassa paras PDG-reitti, mitä mulla on ollut. Se oli 1018. Eli aika hyvä. Oli ihan mukava reissu. Ja en tiedä paljon sain klippejä. Toivotaan, että sain ihan hyvin. Mutta se on tosiaan vähän vaikeeta tolleen. Kun kisaa, niin on vähän vaikeeta kuvaa klippejä kanssa. Koska siinä keskittyy niin paljon siihen niihin omiin heittoihin, niin sit se vähän häiritsee, jos koittaa jotain videoa siinä kuvassa samalla, mutta jotain klippejä sain. Kertokaa kommenteissa, jos tykkäätte näistä tämmöisistä kisavlogeista, että pitäisikö mun tehdä näitä lisää. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Minä olen seuraavassa videossa. Se olisi moro.